Mitenkä noin ajaa ihan taas kulmaan sulle. Tolpan takaa. 07. Oh. Mulle. Tästä otetaan tuosta tuonne. Tästä siitä päätyy mulle. Ihan tonne kulmaan mulle. Ihan sitä laitakulmaa. 35. Tolpan jälkeen mulle. Tielle iso ravinperäis tonne. Mulle vaihtuu. Kulmalle vaihtuu piste väliin. Ravinperässä pysyy sulle. Ja taas ravinperästä. Talon etukulmalle mulle. Tässä piha-alueen pokkaa vähän mulle, niin tosta heti mulle. Ja piha-alueen rajaa sulle. Siinä on ihan kulma sulle. Iso tie sulle. 41. Iso tie sulle. Taas mennään sinne, mistä ollaan aina. Tää onkin näköjään, mikä sulle taas sinne perusristeistä on tämmöstä tämmön näköistä kisaa nyt. Siitä sulle, mutta nyt mennäänkin suoraan ja just pyöräytetään tuolta tolpan takaa. Ja seuraa tuolta, mistä ne tuli. Tuon talon keskellä. Tää onkin avointa, ei mitään. Joo. Ja tuossakaan ei oo tajalla. Mulle. Joo. Ai siellä on kyltti. Mulle tuonne taakse sopii. Tuon talon takakulmaa sulle. Siitä ja vähän just sitten. Suoraan ja sulle. Talon takapenkille yli. Sitten tuli taas. Nyt otetaan taakse. Tästä pitäis mennä. Tän väliin mistä vaan päästä. Niin tuohon suunnilleen urille takaisin tuonne. Niin näköjään. Varmaan se on niinku pyörätä siinä ja talon läpi ei pääse. Siitä olisi pitänyt mennä, mutta nyt mennään. Siihen ajetaan siihen eteen. Joo. Otetaan tuota talon kyltit. Käydään joo tästä ja nyt tullaan joo tästä. Justi tuonne kyltille vaan. 12. Tuonne pois. Kaatuu mulla. Ja tuolta mulla. Kato, pojat ajaa kovasti. Tuonne missä toi auto on. Sieltä kysyy, hetkinen. Joo, mistä vaan ekaan pääsee? Joo. 51. 51. Takaisin. Odotas. Meni. Joo, tuonne yksi. Tästä tuo yksi. Suoraan. Tuo rakennus. Katsotaan osa ratamestari. Ja taas kulma mulle. Toisen talon keskeltä taas mulle. Joo. Otetaan 40. Sieltä sulle. Nyt ihan Ja nyt otetaan tää Joo. eka. Joo. 33. Sulle vaihtopiste. Odotas 19 kanssa. Joo, tuo. Siitä sinne. Nyt otetaan sieltä missä sen kun sen viimeisen käynyt. Elikkä täällä. Niin tuosta ja nyt ekasta välistä ja nyt tuo kyltti tomuutettu ekaa kerran, niin ei olisi tarvinnut tätä niin olisi saatu. Ja täällä oli ne 2. 54. Otetaanko se? No otetaan kuviksi. Ja 20. Sinne iso tie sulle. Sinne iso tie sulle. Siitä. Ja taas se kaartuu sulle ja seuraa heti mulle.
3-2. Nyt on ratia. Tästä kun piti olla siellä 3-5. Ja sulla mulle, eli 80 metriä. Samalla kuvio tästä pihalle. Tuonne takaa siitä suoraan jotain pientä rakennusta kohti. Joo, sieltä suoraan. Pieni rakennus yli ja sulle. Varmaan tämän rakennuksen takaa sulle. Siitä. Ja nämä otetaan. Tästä mulle. Joo, 3-3. Tielle mulle. Tästä heti mulle. Heti takakulma sulle. Kulman muotoisesti. Ja kulmaan. Mikä ei siellä ole mitään mulla. Takakulma, sorry, ei ollut mitään. Takakulma. Seuraavalta takakulmalta vähän yli ja vajaa 9 suunta. Joo, sillä kun vetää Joo. iso tie, tai sitten tielle ja mulle. Suoraan linjalla tielle. 70 metriä 9 mulle ei tarvitse, joo, ei sitä hakartuu. Mulle tuon ensimmäinen 9 mulle tämän takakulmalta siitä. Tästä joo. Ja tuolta takakulmalta sulle ja kohti tuolta takaa. Sinne takakulmalta. Ei, sori. Vähän takoo. Ja tuonne. Ei kiiretä. No, ei. Kyllä kiiretä. Tuonne. Nyt sillä himmaa, että vajaa puolesta ei suoraan. Vähän ajaa puoli, niin sitten se tekee pieni tissin tässä. Tänne. Joo, sit se lähtee sinne assun muoto. Nyt kyllä tuota muotoa ei saatu ajettua ilmeisesti taakse. Ne oli varmaan koukut siellä. Taakse ja sulle. 2-2. Ja sitten sulle kysyy. Joo, oi vittu, siellä ei otettu tuota. Vielä. Mä tuota keskellä, sori. Hallin keskellä. Joo, hallin keskellä, minkä vetää noin. Kurja myötä vetää ihan kiinni ja sitten hallin muotoisesti vähän takaa puolen yli ja sulle. Joo, ja 0-7. Siitä sulle. Päätyy sulle. Talon päätyy sulle. Sitten pyöräyttää totta kukkelina. Pistä hetkinen tuon sulle. Ja tänne takaisin. Sieltä uukkari mulle. Tästä mistä tuli? Tästä. Täällä on nyt. Minkä takia tää on näin tehty eikä ollut kyllä? Iso tie mulle. Tässä on pitänyt olla kyllä. No niin, just tonne 4. tolppa sulle. Tää oikeastaan ennen sitä 4. tolppaa sulle. Joo, eli pihaa tänne. Pihaa sulle. Heti kuvio seuraa sulle, siitä sulle. Tää kuvio, eli traktorin kohdalla pitäisi ajaa tuonne päätyy mulle. Teepäs ihan niin ja vähän niin kuin päätyy. Hyvä mulle. Pääty, ja sit ihan päätyä kiinni mulle tästä. 5-7 näyttää mulle. Joo. Suoraan pääty mulle. Nyt pyöräyttää pyöreästi taas tonne takapäätyyn ihan kiinni päätyy. Ja taas pääty. Nyt on. Ja nyt siellä ei jostain ihan tonne takapäätyyn. Takapiin. Tuolla ihan tehdään mulle. Oli täällä. Eikö? Ei oo tuossa, mutta 13. Yes. Sitten vähän ottaa taas lähemmäs. Mutta ei mene talon sisälle. Tuossa lähemmäs. Ja sitten pyörällä linjalla vaan pois isolle tielle. Joo. Tuo, mistä tulee tuo äskeinen auto. Ja tämän talon takakulmalta kysi mulle tästä. Ja myös ihan pääty.
tuolta laajasta. Katsotaan. Kyllä. No, otetaan näin. Meille ei kyllä. Tuonne kulma. Tuolta otetaan kyllä. 21. Ja tielle mulla. Et pääseekö yli? Pääsee. Ja mulla. Sitten taas tielle ja sun. 15. Sulle. Tarttuu mulle. 3. tolppa mulla, niin siitä siis sulle. Eli taas. Isolle tielle. Tuolla pihaan. Ai, joo. sori, sulle. Pyörän päästä sulle. Sitten pyöräsin ja sitten takaisin ja en tiedä millä tavalla. Mulle. Joo. Koska me piti olla 8 tie 5-8. En mä tiedä, olinkohan me Olla 59. jälkeen perässä siitä. Suoraan 50 ja pyöreästi kaartuu. 72. Näpäs mun tuon perään. Tuolta pyöreästi kaartuu mulle. Ja Takakulma. taakse. Joo, taakse. AT. Oh, mitenköhän me ajaa? Onko se muuten... Tämä ollaan... Mistä se 33, 35 minuuttia. Paljonko me laitettiin lähtö? 58. 590. 4. Otetaan vaan kun tullaan perästä tuosta. Niin. Joo. Paljonko meillä 18? No. Päätyy. No, joo, sen suoraan. Säkä. Ja päätyy. Jatkuu siitä eteenpäin. Miten minä sanon? Alas. Alas mulle. Joo. Nyt mä täällä tolpan jälkeen. Joo, nyt mennään tuosta keskimmästä pitkän taa. Mä 32. Ja heti tonne mulle. Ei sitä käsissä ja sulle edestä. Tuonne risteykseen, mistä oli vaihtuu. Risteys yli. Tästä takaa. Ennen taloa. Joo, ennen talosta ei näytä tälle. 94. Otas. Sitten kaatuu tuonne sulle siitä ekasta. Ilmeisesti sen talon taakse. Pyöreästi sulle. Siitä mennään. Joo, tästä näin. Meillä sinne pyörii. Ja mulle. Heti. Heti kakkori. Joo, 15. Mulle. Joo. Käsi eroempi. Pääty sulle. Ja taas mennään sinne päädy yli tolpalle. Ja nyt ihan ekasta. Siis Joo. jatketaan vielä suoraan ja tuolta tolpalta ekaa. Nyt on ekaa siitä siis. Ei perkele, meillä on käyty. Käsi. Ei se. Haittaa. Ja sulle. Siitä. Siinä on kyltti näyttömaassa kaatu. 24. Ennen taloa sulle ja taas sulle. Ja takaisin. Joo. Ja taas sama reikä sulle. Se taas jatkat yli. Joo, ja se on sitten sama kyltti, se 24. Ihan tonne. Kiinni. No joo, kiinni ja kartuu sulle. Piste vaihtaminen tosta suoraan ja mulle. Heti sulle. 72. Kartuu mulle etuvinua. Talon kulmasta jatketaan suoraan. Pisimmälle menee etuvinua mulle. Sieltä sulle. Pyörittää koivujen takaa. Tie
kohti sitä taloa ja ennen taloa siitä tie sulle. Kumpi? Oho. 21 vai 2? 20. Se on tämä. Onko tässä joku kyltti? On 21. 21. Suoraan. Ja nyt tuon tämän takaa. Joo, tästä se pitää. Ja mulle. Ja sulle. Nyt pitkän kautta uuta mulle. Sillähän. Mitenkä vetää jäljet. 07. Ja pääty sulle. Ja sulle. Vähän päädy yli. Ja sit mulle 9. Ihan heti päädy yli 9 mulle. Varo vastaan jotenkin. Tusta reikää. Kaartuu sulle. Myötäpäivää kierretään tuolla taloon. Mulle. Sulle. Mulle, sori. Se oli vastapäivän näköinen. Anteeksi, hänestä. Aakeli. Kerrankin sanottaisi yhdellä komennolla päässä. Sekin meni väärin. Anaa. 40. Mulle. Ja sinne talon kulma. Mulle. Varomaan. Mulle. Suoraan alas ja